Siinä on käärmeellä kala. Se on kalastelua. Eikä mikään. Aika moi. No. Siinä on kala. Kala. Siinä on kala. Ei mikään turha kaveri. Parempi kalastaja kuin minä. Eikö se on rantsu se? Wow. Se tulee tuossa tänne. Wow. Se tulee tänne päin. Tää se on. Hieno. Tästä se tuli just kaksi kertaa parempi. Kyllä. Tätä ei muuten kovin usein näe. Ikinä en ole nähnyt. Onko se kyy? Tule tänne! Kyykä se on? Oho! Wow! No niin, nyt se. Tuo on lähellä! Anne! Eikö tää rantsua? Ei kato, kun siinä on raita. Ranta on musta. Meinaatko sä, että haluu tähän...